Moro kaikki. Eli mä katsoin YouTubesta paljon videoita Xbox One ja Pleikka PS4 videoita, missä kerrottiin kumpi on parempi, kummassa on enemmän tehoa sun muuta ja kumpi kannattaisi ostaa. Eli mut kun siinä on se ongelma, että oikeesti YouTubessa suuri osa on sellaista just, että toista mieltä, että siellä ei oikeesti ole sellaista tasapuolista vertailua. Et sit se on jotain just, että Pleikka 4 on parempi, Xbox One on parempi. Miksi Xbox One on paska, miksi Pleikka 4 on paskaa. Ja tää on jotain, mitä ihmiset ei halua. Täällä on Sony-faneja paljon, täällä on Microsoft-faneja paljon. Mä ite tykkäsin Xbox 360 paljon enemmän kuin Pleikka 3. Mulla on kummatkin konsolit. Mulla ei oo Pleikka 4 eikä mulla oo Xbox One, joten mä en tiedä näistä muit mitä mä oon lukenut ja kattonut videoita. Eli aloitetaan tää vertailu peleillä. Eli mitä pelejä. Tai niinku yksin oikeuspelejä on Pleikka 4. Eli lähdetään tästä mitä mä oon niinku kattomassa. Tai niinku mitä mä haluaisin pelata oikeesti. Et mitkä mua kiinnostaa paljon. Eli yksi peli on The Order 1886. Näyttää tosi hyvältä peliltä. Pelkästään Pleikka 4. Infamous, Infamous, siis mä en oo niin paljon tykännyt Pleikka 3. Mä sitten pikkasen pelasin, mä latasin demon ja sit mä päädyin siihen, että en mä osta, ettei se oo niin hyvä peli mun mielestä, mut toiset tosiaan tykkää. Sitten Let It Die. Tää on vähän kauhupelin tyyppinen, tästä ei oo vielä mitään gameplaytä, tai mä en ainakaan löytänyt. Eli tää tulee vasta 2015, mut sille ei oikeastaan mitään väliä. Mä en oo hirveästi kiinnostunut kauhupeleistä, joten se ei mua paljon kiinnosta. Sitten Pleikka 4 on Drive Clubi, mut sit Drive Clubi sit tulee tänä vuonna, tai pitäis tulla. Se ois varmaan, tai näyttää ainakin hyvältä peliltä. Uncharted 4. Unchartedista mä oon aina tykännyt. Mä pelasin 3 läpi Pleikka 3 ja se oli tosi hyvä. Siinä on grafiikat kohdallaan, siinä on tarina kohdallaan ja se on peli mikä kannattaa vetää läpi. Sitten pienempään mä tykkäsin pelaa Ratchet & Clankia ja nyt tulee Pleikka 4 2015 vuonna Ratchet & Clank Remastered, joka kiinnostais kyllä vetää läpi, koska mä tykkäsin niistä niin paljon junnumpana, pelasin silloin Pleikka 2 niitä. Pleikka 3 mä en oo pelannut yhtään Ratchet & Clankia vissiin. Sitten vielä on tällä peli mikä mua kiinnostaa, eli The Last of Us Remastered. Eli tää on todennäköisesti sama peli kuin Pleikka 3 Last of Us. Ja se oli kans tosi hyvä, mulla on se vieläkin hyllys, mä vedin se 3 kertaa vähintään.
läpi. Se oli todella hyvä. Siinä oli kaikki grafiikat, mä tykkään zombipeleistä, siinä oli hyvät aseet, kaikki. Tarina oli kohdallaan ja kaikki, se oli todella mahtava peli. Sitten mut sit kun siitä ei tuu mitään uutta peliä, niin siksi mua ei se niin paljon kiinnosta, koska ei se grafiikka kaikkea merkkaa, se on ihan mukavaa, että on hyvät grafiikat ja näin. Sitten mennään Xbox One yksinoikeuspeleihin. Eli mistä mä oon kiinnostunut. Eli ensimmäisenä tulee tänä vuonna, tai on vissiin tullut jo, mä en oo ihan varma. Tää näyttää todella mahtavalta. Sunset Overdrive. Tää peli, tätä mä odotan innolla, kun mä saan Xbox One tai Pleikka 4. Kattoo nyt, mä mietin vielä tätä. Kumpi kannattaa ostaa, mä luen näitä juttuja mitä tulee, mut kuitenkin Sunset Overdrive. Tää näyttää todella hyvältä. Sitä mä oon tosi innoissani odotan. Sitten Halo, mä tykkäsin pelaa Xbox originaalilla. Eli sillä ihan ekalla Xboxilla ne 1 ja 2 läpi mä pelasin aina Broidin kanssa niitä split screenissä. Se oli todella mukavaa mutta Xbox 360 mä en taas niin tykännyt Haloista. Jotenkin ei jaksanut ja sit ne kävi pikkasen tylsäks. Mut kyllä mä pikkasen odotan Halota. Mä katsoin sitä uusia trailereita tästä Halo 5 Guardiansista, se näytti se multiplayer todella hyvältä. Sitten tähän tulee joku Inside, se on niinku sellainen vähän 2D-peli. Sekin näytti aika hyvältä. Siitä ei oo mitään suurempaa gameplaytä tai mitään tällaista, kun vaan traileri tullut. Sitten on Quantum Break 2015 tulee, tää näyttää todella hyvältä ja tätä mä odotan innolla, et pääsis pelailemaan. American. First team, bitch. Yeah. I got a fake ID and a checklist. It goes never meet a girl on Craigslist. And never spend your money on a necklace. 3 square meals, homie, gotta have. Ja Crackdown 3, se näyttää täydelliseltä peliltä, sitä mä kans odotan. Ja sitten Dead Rising 3. Mä tiedän, että Dead Rising 3 ei oo kauan enää Xbox One Exclusive, eli yksinoikeuspeli, koska se tulee myös tietokoneelle, mut mua ei oikeastaan kiinnosta se, että onko se yksinoikeuspeli, se ei mua kiinnosta yhtään. Vaan se, että pääsee pelasta, mut kun puhun nyt niinku Pleikka 4:lle, sitä ei ollenkaan tulossa. En oo ihan täysin varma. Sitten siirrytään grafiikkavertailuun. Eli niinku tiedätte, Pleikka 4:ssa esimerkiksi Ghostissa oli paremmat grafiikat. Se oli Pleikka 4:llä 1080p ja Xbox Oneilla vaan 720p. Eli mut se peli näyttää kuitenkin todella hyvältä kummallakin konsoleilla, eikä sitä edes huomaa, ellei pelaa kumpaakin peliä samaan aikaan eri näytöistä. Katsotaan pikkasen. Mä löysin eilen netistä tosi hyvän listan. Netistä. Ja
Mut kuitenkin suuri osa peleistä oli Pleikka 4 parempi. Eli Battlefield 4 oli Xbox Oneilla 960 jotain tällaista. Ja sit Pleikka 4 taas 1080p. Mut siinäkään ei huomaa mitään eroa, jos katsoo esim. YouTubesta jotain videoita, ellei niille videoille ole tehty jotain. Et siitä pitäisi olla melkein Pleikka 4 ja Xbox One vierekkäin ruuduissa kattoo sillä. Näette netistä enemmän näistä grafiikoista. Täällä on hyviä listoja eri peleistä, että mitkä grafiikat niihin on tulossa. Sitten seuraavaksi katsotaan näitä pikkasen verrataan näitä boksia ja pleikkari ulkonäköä ja näitä juttuja. Eli Xbox Oneissa on enemmän juttua, esimerkiksi Skype. Skype sit on toi kaiken näköistä. Esim. Pystyy laittaa TVn siihen, kattoo TV. Siitä mä tykkään tosi paljon. Sit siinä tulee, mä tykkään siitä että pystyy niinku samalla kun pelaa, niin ei tarvitse lähteä siitä pelistä pois. Pystyy vaikka selaamaan nettiä siinä sivussa. Siitä mä tykkään tosi paljon. Ja ehkä sen takia mä oon ite menossa Xboxin puolelle. Mut ei siinä mitään, nää on kumpikin tosi hienoja konsoleita. Tosi hyviä. Xbox on paljon isompi. Ja mut se ei oikeastaan mun mielestä haittaa, koska yleensä se seisoo vaan samassa paikassa, jossain hyllyn reunalla. Onhan Pleikka 4 tietenkin paljon mukavemman näköinen ja paljon hienomman tyylisempi, paljon pienempi. Xboxissa on sit HDM, nää takana, nää portit. Xboxissa on HDMI sisääntulo, HDMI ulostulo, pari USBtä ja mitäköhän muut. Pleikka 4 on se hyvä, että power brick on tehty sisälle. Niin kuin Xboxissa se tulee sellainen iso pölikkä jonnekin hylly taakse, jolla ei ole muutenkaan mitään väliä. Ja muutenkin noi Xbox on sen verran isompi ja että se power brick on paljon tai niinku ulkoisempi, niin se taas auttaa sitä, että se konsoli ei ylikuumene ja mene paskaksi niin helposti sun muu. Eli kummassakin konsolissa on hyviä ja huonoja puolia. Ja tulkaa ihmeessä kommentoimaan, te kenellä on oma konsoli, että kummasta te itse tykkäätte ja miksi. Se miksi on ehdottoman tärkeä, koska jos te ette osaa perustella, että miksi toinen konsoli on parempi, niin ihan turhaa jättäkää vaan kommentoimaan. Sellaista mua kiinnostaa yhtään, eikä kiinnosta ketään muutakaan. Näyttää vaan sellaiselta konsolisodalta Afganistan vastaan joku saatana jenkki, että PS4 on parempi, Xbox on parempi, en mä tollasta. Teidän pitää osaa perustella teidän päätös hyvin, ennen kuin te alatte tollasta settiä kirjoittelemaan. Kiitos kun katoitte, kirjoittakaa kommentteihin omat mielipiteenne, tykätkää videosta, tilatkaa kanava, kiitos ja moro.